No niin, moro moro vaan kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja mä toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi seuraamaan taas uutta jaksoa PlayStation 3 Minecraftia, jossa koitetaan saada kaikki trofit mitä vain tähän peliin on aikojen saatessa ängetty. Viimeksi rakennettiin se hieno, onneksi toimivakin XP-farmi kahdesta XP-zombiespawnerista tuonne alas ja mä sanoin, että meikäläisellä alkaa alkoi luento, niin en pystynyt enää sitä. Sain tehtyä just sen farmin, mutta en niinku sitä enää jatkanut sitä, tai siis lopetin videon siihen. Ja nyt tässä on niin kuuluisaa offscreen pelaamista on vähän tapahtunut tässä, koska luennon välissä tauoilla mä tein semmosen tempun, että mä sieltä alhaalta hain meidän tekemät raiteet. Mä purin sen raidesysteemin ja mä rakensin raiteet sinne meidän XP-farmille. Ja no niin, näin mä tein. Tästä pääsekö mä suoraan tuohon kyytiin, kun mä hyppään. Oh, jes, ja tämmöset mä siinä sitten rakentelin. Herra jumala, tää oikeesti menee. Miten tää menee näin kovaa? Jeesus, tähän vaan zoomaa niinkö. Kauhian kovaa. Niin tämmösen systeemin rakensin, ettei kun siinä on muuten vähän suhtkot pitkä matka, niin tänne mä en edes sano lausettani loppuun, kun ollaan jo perillä. Mut nää raiteet rakensin ja pikkusen kans, kuten tästä vilkaisulta näette, niin minä hieman tätä myös parantelin tätä systeemiä muutenkin. Tässä nyt on nää slabit tosiaan, ettei sitä mikään pikku zombit pääse meitä lyömään. Tää on tälleen suljettu tää afkauspaikka niin sanotusti, ettei tänne ei mikään juustonen kusi spavni pääse miltään monsulta meitä tappamaan, niin tässä pystyy XP:tä venailla tyylin. Tässä on aika hyvä paikka odottaa, että molemmista spavnereista syntyy jotain. Niin tämmöset mä oon tässä värkännyt ja XP:täkin tuli hankittua tuossa näitä monstereita tässä listiessä ihan reilusti. Sitä näen tästä vielä lihoiksi tästä, niin lähdetään sitten maan pinnalle jatkamaan. Nyt kun tätä XP:tä meillä sen verran on, niin seuraavaksi me voitais enchantata tää meidän miekka. Et saadaan tähän se terävyys 4, kun se oli. Ja ja sitten voidaan lähteä sitä trofia hakemaan, että piti tehdä 9 harttia damagea vai mikä se oli yhdellä lyönnillä. Niin sitä varten voitais bryuata ja kiskasta naamaan tämä strength potioni, eli onko se vahvuus vai mikä se nyt sitten ikinä onkaan suomeksi, niin semmonen voidaan vetää huiviin ja sitten pätkästä jotain elukkaa, niin mä luulen, että sen pitäisi riittää ehkä. Noni, perillä. Jes. Ei tässä muuta kuin heitetään takas meidän tonne täältä kaivoskärry ja lapisit tuolta vaan ja siellä meitä odottelee täällä yläkerrassa, enchantment tableissa kuumottelee kovinkin jo meillä tämä terävyys 4. Katsotaan, tuleeko siinä mitään kivaa mukana. Holy! Lootin 3, särkymätön 3, tönäisu 2, noni. Nyt tähän tässä kuuluisa meemimomentti, että I don't want to play with dammit. Ei! Väärä nappi! Mä pilaan tän jutun. Niin se hauska juttu, että I don't want to play with you anymore. Joo, tää on meidän ehkä backup miekka sitten, kun toi menee paskaks tää. Hoho, siinä kävi lotossa kyllä hyvä tuuri. Noni, mahtava juttu. Sitten aletaan brewas hommiin täältä. Otetaan meille vaikka 2 lasipulloa. Ja me tarvitaan sitä nethervarttia, jota meillä oli täällä. Mitä se on? Hornapahkaa. Näinpä totta kai. Kyllähän mä sen tiesin, että se on hornapahkaa suomeksi. Tästä slurp slurp. Vettä on. Mennään pontikan keittimelle ja otetaan täältä, koska me tarvitaan strength potion, niin me tarvitaan 1 vissiin tätä blaze powderia. Ilmeisesti kun tuossa vähän aikaa sitten sen tarkistin, niin sitä tarvitaan strengthiin ja Oliko se sitten, että glowstonella siitä saa niinku sen vahvemman version? Nyt mä joudun tarkistaa. Strength
Kyllä. Yksi glowstone, niin siitä saadaan sitten se tota... Se kakkosversio, joka on vielä vahvempi. Siitä meillä on kelvotonta juomaa, mun suosikkiani. Sitten noin. Ja täältä otetaan yksi glowstone. Jeps. Trallalaa, mikäs tässä keitellessä? No niin, siellä meillä on voimajuomaa, nice. Ja lyödään vielä glowstonea, niin saadaan siitä vielä voimajuoma kakkonen, kun se on sitten virallisesti, niin semmonen hörpäthän ja mennään lyömään jotakin. Varmaan, mä en tiedä, mä vähän tässä mietin sitä, että voiko se olla ihan mikä tahansa otus. Että vaikka sillä periaatteessa olisi se alle 9 harttia niinku HP:ta, niin se lasketaan silti. Vai täytyykö siellä olla joku otus, mikä periaatteessa ei kuole siihen mun iskuun. Tai siis, että sillä pitäisi olla se 9 harttia. Mä en tiedä. Joten periaatteessa mä halusin koittaa tätä ehkä jokain zombiin tai vastaavaa. Nyt kyllä yö ei ole täällä, mutta meillähän on zombeja siellä alhaalla, joten mennäänpäs taas siellä pyörähtämään. Jyyä, täällä ollaan. Täällä on expaulle vielä. Thank you. Mä luulisin, että mä haluan lyödä sitä tuon niin mestan ulkopuolella, koska mä en välttämättä täällä saa semmoista. Mä luulen, että tähän tarvitaan kumminkin semmonen niinku tämmönen ilmaisku, mikä onkaan tommonen, onko se critical strike sitten, mikä tulee, kun mä teen sen iskun niinku korkealta, niin mä luulen, että mä haluan sen tässä jossain niinku tehdä, missä mä pystyn hyppäämään ja lyömään. Tehdään me se täällä puolella. Näytetään nää pois. Onko siellä meille tulossa friendei siellä? Kiskastaas tää naamaan. Nyt ollaan tosi voimakkaita. Ja tästä tulee. Ja te kuolee yhteen. Mä luulisin, että tuos tarpeeksi. Eikö ois? Liioittelua. Yes. Se on sitten siinä. Ja mä mietinkin jo seuraavaa juttua, joka voisi olla se, että katsotaan, meillä on täällä aika reilusti jo rotteflessiä. Otetaan mukaan ja mennään vähän käymään siellä kylässä. Kun meillä periaatteessa yksi seuraavista jutuista olisi se, että treidattais niitä, tai saadaan slouhittua tai treidattua niitä emeraldeja, eli smaragdeja tai mitä onkaan. Ja siellä kylässä oli tosiaan yksi jeppe, joka meille oli tarjoamassa smaragdei näistä rotten flesseistä. Joten mä luulen, että me tehdään sellainen pieni pyörähys siellä. Mä en tiedä, pitäis tarkistaa, kuinka paljon me tarvitaan niitä emeraldeja kautta smaragdeja yhteensä. Niin mä en tiedä, saadaanko me vielä näillä. Minä matelen. Hei. Hei. Okei. Yes. Mäpä tarkistan heti saman tien, mistäs mä sen tarkistan. Tarkistetaan ihan täältä meidän trofikokoelmasta, kuinka paljon me tarvitaan niitä emeraldeja. 30. Okei. Pitää mielessä tuo luku. Nyt joo, lähdetään tekemään reissua sinne sitä kylää kohti. Ja se kylä oli tietääkseni tuolla. Mä indikoin sen johon tohon ruutuun varmaan jotenkin kai. En mä tiedä. Ehkä mä otan tähän veneen ja lähdetään kun tossa on kumminkin vettä aika paljon minun ja destinationin välissä. Niin menee reissu varmaan. Paitsi että täällä tulee yö, mä en halua mennä sinne yöllä, koska siitä tulee zombeja ja se ei ole kyläläisille kiva juttu, joten ehkä me mennään nukkumaan ja lähdetään aamun koitteessa, eli nyt. Lyödään vene vesille ja lähdetään matkaan. Hiohoi. Hello, I've come to bargain. Oletko se sinä, liila, mikä väri onkaan, pukuinen herra? Oletko se? Kyllä. Noni. Jaha. Siinä oli sun treidit. Mä en tiedä, kun tää on tää vanha treidisysteemi, niin mä en tiedä, että kuinka onks näillä joku aika, kun se resettaa? Vissiin joo, okei. Okay. Aa, ei ku
Wait a minute. Mä voisin mennä tänne kultaakin. Okei, no siis... Ois pitänyt ehkä muistaa. Mä voisin ottaa kultaa mukaan kanssa. Meillä on 11. 30 tarvii, eli jonkun verran pitää vielä tää tradea. Tsekataan, onko täällä jotain... Mä voisin tarjota näille jotain muutakin. Kukas sinä? Nahkaa? No, ei hirveesti oo. Te ootte niitä työttömiä loisia, kelle ei... Kukkekete yhtään mitään täällä. Raakaa possua, raakaa kanaa. No ei, mulla ei oo kyllä oikein kumpaakaan. Tota... Kultaa, mites sää? Täällä on jonkun verran jengi. Nahkaa... No... Joo, kultaa. Kultaa mulla jonkun verran on. Ja no siis... Mä saan tota kyllä tota mätää lihaa, rotten fleshia, mä saan kyllä niinku oikeesti niin paljon tosta XP farmi jutusta, että niinkö... Kyllä mä sain nyt 13. Että ja mä oon mainannukki tyyliin muutaman, niin... En tiedä, mä en mulle välttämättä sen vertaa kultaa oo, että mä saisin niillä kaikilla sen, mutta... Ennen pitkään, kun mä istun siellä XP farmilla, niin sitä rotten fleshia tulee niin paljon, että tää... Kyllä niinku... Ennen pitkään hoituu. Käydään hakemassa ne kullat tota... Hei. Rakaa possuahan se oli, eikö vain? Possu nyt oli sille, että mitä minä just kuulin? Et mitään. Absolutely nothing. Tota... Eiks täällä ollut enempää possui? Ei vissi. No, ei toi 4 varmaan ihan niinku riitä, musta tuntuu. Käydään hakemassa vaan ne kullat nyt sieltä basesta ja tullaan takaisin. No niin, mulla on teille täällä vähän kultaa, tota... 8 yhteen, eli... no... Okei, okay, näyttää ihan hyvältä, tota... Hehkukivi... Ei tää, okei... Okay. Tota... Mites sää? Mites sää? Lankaa. No lankaa mulla ei oo kyllä yhtään. Oliks sä työtön? Joo. No tota... Mites et... Haluut siitä? No niin, katsotaas. Mulla oli Argus 2. Eli mä tarvisin vielä 4. Joo. Misäs täällä oli se tota... Possun lihaa kauppaava. Oliks se täällä jumissa jossain? Se tulee talon sisällä varmaan, olisiko? Ei, sääkin... Ei, se ette ollut sinä, tota... Täällä! Teillä on vähän tämmönen mielenkiintoinen sisustus, pakko myöntää. Ei, sääkin mä kauppaat nahkaa. Täällä oli jossain se ukko, joka... mainosti tätä hänen... tota... possun lihaa. Settiä. Se joten päästä nyt pihalle sieltä ekaa kertaa elämänne aikana. Olkaa niinkö kiitollisia. Mä tulin pelastahan teidät täältä. Tota... Missä olet? Sinä? Ei. Sinä? Kyllä. Se 17. Vähän paljon kyllä. Mulla on vaan 8 tota. Jaa. Tässä nyt ei varmaan auttais muuta kuin... Tota, lähtee takaisin hakee sitä rotten fleshia lisää tai tässä nyt varmaan possuja niin suurella volyymilla ei lähietäisyydellä ole, että mä saisin noin paljon possun lihaa. Kun mä tarvitsin sitä sitten niinku ylistäkin. Joo, vähän reilusti ylistäkin, että mä saisin niinku tota, eiku wait. Joo, vähän ylistäkin kai, että mä saisin tän homman niinku done. Joten ei kai se taas auta, kun lähtee vaan tota takaisin ja hakee lisää rotten fleshiä. Sitä kai me tarvitaan joku 4 stäkkiä? 3 tai 4. Olis eikö 38 oli 1. Niin tarvitaan just joku... 3... No 4 stäkkiä olisi niinku varma. Kai. Eikö on se 3? Mitä ihmettä mä sekoilen? No, kumminkin. Pitää kumminkin käydä tota... takas kotopuolessa ja... Mä en oo kattonut niitä mun muita arkkuja, onko mulla siellä niinku muuten... mitä määriä mulla on siellä tota rotten fleshia, onko mulla mitään järkeviä määriä siellä muuten kuin siellä XP-farmilla. Toki mun ei tarvi istua... Mä teen silleen, mä pistän
ukon istuhan XP-farmille, käyn paskalla ja tuun takaisin, niin siellä on semmonen määrä rottanflessiä, kun mä hakkaan. Joten ei mitään onklemaa näin suomen kielellä ilmaistuna. Täällä meillä löytyy 44, no sillä mä saan yhden. Ei mitään niinku... Taas siellä kuolee joku drownerit. Ei mitään ihmeellisiä määriä kyllä, elikäs. Se ei auta varmaan kun mennä alas tästä näin ja siellä chillata hetken, joten eiköhän me näin tehdä. Yes. Täällä toki meillä on tässä tän verran, mutta tää nyt ei varmaan hirveästi mihinkään riitä. Jotenka, ei se auta muuta kuin mä lyön tähän tota ihteni tyyliin tähän. Tässä mä varmaan yllän molempiin spawnereihin, vai yllänkö? Yllänkö mä tonne? Ehkä. Kyllä mä varmaan yllänkö mä tässä seisoskelen. Tähän mä ihteni parkkeeraan ja tota... Toisaalta mä voisin mä haluaisin, että se näkyy, että paljon tuossa tohon tippuu jengi. Ehkä mä en mä tiedä, ei se on niin justiinsa. Mä lyön tähän offkiin hetkeksi ja katsotaan kohta. No niin, en oo hirveän kauan ollut pois ja huuto on kyllä aikamoinen. Täällä on jonkun verran sakkia. Tota, ei muuta kuin meidän looting miekka laulamaan ja katsotaan ku rotten fleshiä sataa meille. Mitä veikkauksia paljon tästä tulee? Mä veikkaan, että... mä veikkaan, että 2 stackia tulee tästä. Katsotaan, siellä... Toki aika hyvin me pystytään... Siellä valmiiksi nyt oli jonkun verran niitä... Mutta oli silleen yksittäin, niin niitä nyt ei ole aika vaikea sekoittaa keskenään. En tiedä, tuliko ihan 2 stackia. Yksi... No sinne niitä vielä tulee, 1 stacki. Kiipee. 1,5. Kiipee. Vielä vähän. Shit. Ei ihan 2 stackia. No melkein. No tota... Tässä nyt meillä on 3 stackia niinku kasassa käytännössä. Mites tuo? Riittääkös tuo? Ihan nopeet laskutoimitukset. Riittäähän tuo. Otan tästä muodon vuoksi, mä haluun tasaan 3 stackia. Jes. Noniin. Eiköhän me lähdetä takas maan pinnalle ja mennään myymään sille meidän hullulle kauppiaille, joka jostain syystä ostaa niinku muuta lavallisia mätää lihaa, mutta älä syytä myyjää, syytä... Eikö, miten se meni? Ei se ole tyhmä, joka myy, vaan se on tyhmä, joka ostaa. No niin, niin päin se meni, kyllä. Eli mä en ole se tyhmä tässä, vaan se toinen osapuoli. No niin, äkkiä myyntireissut pitää saada, myyntihommat pitää saada tehtyä, koska täällä nimittäin tulee yö ja mä tiedän, että te ette ole sen suurimpia faneja, joten... Noin. Mä nyt myyn tosta vielä yhden ylimääräisen, mutta kun mulla on arkussa 2. Niin tän pitäis periaatteessa olla tarpeeksi. Siinä, tinkiä, yes. Kiva oli tehdä kauppoja. Mä en tiedä mitä ihmettä, mä en tee näillä smaragdilla varmaan oikeesti mitään. En mä tiedä, voinko mä ostaa teitä jotain siistiä, ehkä, who knows. Tota, joo, kotia takas. Alright, tota... Mitäs sitten? Pitääpä tsekata, että onko täällä meillä jotain semmosia NS-helppoja trofeja vielä jäljellä vai... Pitääkö, tai jossain kohti meidän pitää siirtyä niihin sitten, että pitää tappaa Witherit ja pitää tappaa Ender Dragonit ja pitää reidaa Ocean Monumentit ja kaikki tämmöset, niin onko meillä vielä jotain tämmösiä niinkö vähän ns yksinkertaisempia trofeja jäljellä? Värjää sänkysi eri väriseksi. No tuota... Voiko tässä siis niinku... Mä muistan, mä mietin tyyli ekoissa episodeissa, että niinku... Miten se toimii, mutta voinko mä vaan siis... Voiko tässä siis värjätä vaan niinku sängyn? Onko se juttu? Täällä on niinku villan väriä... Esine. Voi!
Aha, okei, no siis, hei. minkä värinen? Me halutaan joku tosi siistin värinen sänky. Siinä on vaaleanpunaista väriä, se on miehekkäin väri, mitä tässä maailmassa oikeasti on. Elikkä tuolta ja sitten... Noi. Nyt mä värjäsin mun sängyn. Se on kai siinä. Vautsi. Mitä sitten? Okei, asetan 4 merimakkaraa yhteen paikkaan. Tarviiko merimakkaroiden niinkö, tai siis niiden siiky, mitä ne nyt onkaan siellä meren pohjassa, niin tarviiko niiden siis keräämiseen silkitatsia? Mä en oo ihan varma. Mä pelaan varman päälle ja otan mukaan. Lyödäpä nää tätä kaikki arvoesineet tuonne arkkuun ja onkohan... Ja hei! Mitäs sä? missäköhän ois korallia lähimpänä? Mä muistan nähneeni kyllä jossain sitä, mutta mä en muista kyllä yhtään missä. Nyt menee vähän etsimiseksi kyllä. Kyllä täällä jossain on korallia. Haa, tuolla on tridentti. Mä voisin haluta sellaisen. Heität sä mua sillä, hei. Ai, heität, joo. Droppaa, please. Myös sitä! Mä kuule, mä hukun hei ensin. Au, hei. Mä en äsken osunut siihen äijään. Mulla on kyllä niin vähän HP:tä, että mä haluaisin nyt vaan niinku... ottaa tuosta pihviä ja pistää naama riin. Koska mä mietin, että Trident, mä jossain kohti tarviin sen achievementin, että... mä... Saruman heität mulle Tridentilla taas. Ai saakeli! Mä tarviin sen achievementin, että mä tapan jonkun otuksen, kun mulla on niinkö sen periaatteessa pää mun päässä, jos hiffaatte mitä mä meinaan. Mä tarviin sen niinku naamio vai mikä nyt sitten ikinä onkaan. Niin siihen, sehän toimii sillä tavalla, että salamalla chargeattu creeperi räjähtää ja se räjäyttää jonkun, niin se sitten droppaa sen pään. Kuoliks se? Ei kuollu, missä se on? Siellä! Ui! Droppasko se sitä? Ei mulle ainakaan dropannu. Onko se tuolla pohjassa? Mä uskon, että se ei dropannu sitä. Vähän vaikuttaisi siltä kelluukse. Siinä on varmaan... Okei, tiputtiin peräkkää rotten pressi. Selvä. Tai siis... Tarvin tridentin siihen, että koska sen mä sillä voi summorata sitä salamaa, niin mä pystyn sillä periaatteessa itse hommata sen chargeatun creeperin, niin mun ei tarvi niinku luottaa johkain 0.5% chanssiin törmätä joskus chargeatun creeperin ja sillä mä saan jonkun naamion itelleni. Tai sitten mä en tiedä että onko siellä tutoriaalimaassa vaikka, niin onko siellä tyyliin valmiiksi seinällä vaikka jotain niitä päitä. Mä voisin kuvitella vaikka, että ois. Mutta niin, en tiedä. Haluaisin kumminkin sen tridentin, se olisi niin turbokätevä. Mutta nyt me etitään korallia ja merimakkaroita. Tuolla. Eikös merimakkarat ole noita hohtavia asioita meren pohjassa? Onko mä ihan väärässä? Mites mä tämän kädellä? Joo, okei. Ja mä sain 4. Eikös se ollu, mitäs se meni? Pitäis mun vaan laittaa nyt, eikö se ollu 4 merimakkaraa, johon piti vaan niinku laittaa. Laitetaan nyt kaikki. Eikö tuo periaatteessa oo se? Did I do it? En tiedä. Ei kai ollu. Ei vaikuta siltä, että se ei ollut se. Se ei vaikuttanut ainakaan. Pitääpä nyt kyllä tarkistaa, että tarkistan täältä mun omasta mestasta.
Niin samaan, okei, eli mun pitää siis ottaa ilmeisesti 4 näitä merimakkaroita, mitä onkaan. Ja mun pitää saada ne pistettyä niinku yhteen blokkiin ilmeisesti. Mä kyllä hukun taas. Mihin ne meni ne? Tuossa. Mitenköhän se toimii? Onks se vaan siis, että niinkö noin. Nyt sen pitäisi olla kai siinä. Laitetaan vielä 5 niinkö for good measure, jos se menee siihen. Ei mee. That's it. Nyt sen pitäisi olla kyllä. Noniin, 4 makkaran lenkki. Okei. Noniin, se oli siinä. Ihanaa. Mulla on tässä näitä on tässä vieressä näitä mitä nää on? Trofeja. Niin mäpä selaa. Tässä nyt ei varmaan alkaa loppuhan pikkuhiljaa nämä, mitkä on ns niinkö helppoja tosta vain toteutettavia. Pitäis lahjoa Delfiin, niin mulla ei ole mitään käsitystä, miten se tehdään. Pitää ottaa selvää. Pitää myrkyttää mun pitäis löytää noita jostain. Onko se tutorialimassa noita? Ei mitään tietoa. No periaatteessa helppo juttu ois tässä tää, että pitäis heittää niinkö toiselle pelaajalle timantteja. Mä en nyt oikeesti niinkö toisella puolella tätä maailmaa ja nyt on yö. No siis ei kai se on vaan sen ihmeellisempi juttu, kun mä vaan tästä lähden niinku takaspäin. Mut joo, mä voisin kai sinänsä niinku liittää toisen pelaajan tähän vaan mukaan ja heittää pari dimuu itselleni, joka on toinen pelaaja. Mutta tossa muutama on niinku tossa lukee tossa mulla tossa trofin kohdalla, että siinä on jotain. Ai? Joku ampu, hei. Siitä on käyty jotain keskustelua. Niin mä luulen, että se olisiko siinä jotain sitten, että se ei välttämättä toimi kunnolla. Joten mä voisin tsekkaa ensin, että onko siinä jotain, niin kuin mitä mun pitää tietää ennen kuin mä sitä lähden tekemään, että voiko mä rikkoa sen periaatteessa jotenkin. En tiedä, tossa on tommosia häiritsevän näköisiä ikoneita, siinä on tommonen. No, joo, näette sitten, kun mä suoritan sen, että millaisia ikoneita siinä on. Niin mihin päin mä oon? Tuonne päin mun pitää mennä. Kyllä. Mä oon ihan toisella puolella. No niin, home sweet home. Terve vaan kaikki ahtaasti yhteen paikkaan, tosi epämukavan näköisesti tungetut lehmät. Lyöhän itsemme nukkumaan ja mä sit vähän luen, että onko tossa timantteja toiselle pelaajalle, onko siinä jotain ihmeellistä. Okei, siellä oli vaan muutamia taas tosiaan kyselmässä sitä, että voitko joku auttaa mua tän kanssa ja semmoista, niin sen pitäisi toimia ihan vaan splitscreenissä, joten mä etin itselleni jostain toisen PS3-ohjaimen, että mä saan toisen pelaajan tänne. Okei, kytketään kiinni. Onks tää se ohjaaja, joka toimii vai ei toimi? Tää toimii, mahtavaa. Miten mä tuun mukaan tähän? Starttia. Ollaan jotain. En halua kirjautua. Tää on vissi vähän finikisti toiminut no niin. Mis tää on? Okei, tää tulee tänne World Spawnille. Nyt. Ei. Mun piti käyttää se. Hei. Ota se kartta. Kiitos. Noniin. Mäpä ehtin nyt ihteni ja sit mä heitän timantteja ihtelleni ja that's it. Kop. Hei minä. Noniin. Hei minä, haluatko timantteja? I bet you do, tuosta dimangia. Jee! Se pitäisi olla siinä. Kaikki mä heitän vielä. Pelataan pingipongia, otappa takaisin se. No sen pitäisi olla kai. Mutta ei. Se ei ole niin. Mäpä tsekkaan vielä. Noniin, sillä vaan kesti vähän aikaa kauemmin. Selvä, se oli siinä. Nyt lähtee toinen minä, lähtee kyllä täältä. Hus, pois. Okei, mä luulen, että tässä on toki, siis oli semmonen vaikka achievementti tai trofi, että mun pitää saada kaikki eri väriset villat ja mä senkin jossain kohti varmaan teen, nyt mä en jaksa, koska
pitäis hommaa tyyli lampaita, hakea sitä varten, ja se on vähän semmoinen pidempi prosessi ehkä. Niin tota, seuraava periaatteessa tässä maassa mä voisin lähteä niinku tota tällä meikäläisen looting miekalla voisin lähteä tota Netheriin ja sinne sitten Nether Fortressiin ja tota pieksehän niitä Witherskeletoneja, et saadaan niitä, se voitais Witherin pistää paskaksi. Ja samalla on lisää blazeja, että pystytään tehdä blaze powderia ja ender silmiä ja päästään sitten endiin. Sinnekin pitää jossain kohti mennä, joten joo, kyllä kyllä. Tää voisi tällä kertaa olla tässä, ottakaa, ota muna, sori. Tota, joo. Mutta mitä me seuraavassa jaksossa tehdään, niin mä ajattelin, että sit mennään jos mä tästä poistu pelistä ja tallenna ja etc. Niin täällä on nää tota minipelit, taistelu, tumble ja mitä täällä onkaan, niin näitä voitais vetää sitten seuraavassa tota jaksossa, noihin liittyy jonkun verran kaikkia trofeja, niin se vois, kuiva kurkku pahoittelen, se vois olla seuraavan jakson agenda, mutta tämä oli jälleen kerran tässä. Kiitoksia kaikille jälleen kerran, kun olitte mukana. Nähdään seuraavassa videossa, mikä ikinä se niin ikään milloin ikinä se tuleekaan, että se on sitten. Näkemisiin.